Tänään ollaan kännis ihan vitusti. Eikö ollakin? Kyllä vain. Kännivideo vai kuvailemassa tässä? Kyllä. 0-0. Ah? 0-0. 0-0. 0-0. Mitäs vaimolla on sanottavaa? Teikäläisen vaimolla. Mä miettii ja vittu jotain sano. Kysy hänet ihmeestä. Ja mitkä ovat tunnelmat? Mitkä ovat tunnelmat? Oikein hyvät. Hienoa. Mukavasti maistuu lonkero ja näin poispäin. Jälleen kerran 17 kuvaus Otto tässä vaiheessa, niin samat tunnelmat ovat kun ehkä joskus tuossa tunti sitten ja näin poispäin. Kyllä. Oli lonkero maistunut täällä. Sano tää paikan nimi. Roll Bar, Rokkari, Kirkkonummella. Kyllä. Roll Bar. Kyllä. Rokkarihan tää on, eikö se näin ollut? Kyllä on, joo. Meitsi on jo 3. kertaa täällä ja ihan mukava tunnelma. Täällä on hyvä tää sisustusmeininki ja interiori on bueno ja näin poispäin. Nimenomaan. Hyvää musiikkia kuuluu täällä ja näin poispäin. Mitä sä sanoo, hyvä sensei? When did you leave Turku today? Today, when did I leave? What time did you leave Turku? You leave home? 12:30. 12:30. But I'm still at home. Did you just fucking video me? Yes, that's what video. In YouTube. You bastard! Don't video Hey, take it easy. In YouTube. In tomorrow. It's gonna That's the simple of it. It's gonna be YouTube. That's a fact. Say hello. Night. Hello.